Meillä Loimualla on ympäristövastuullisuuden suhteen yksinkertaiset tavoitteet. Energiatehokkuuden parantaminen sekä tuotannon hiilineutraalius vuoteen 2030 mennessä. Eikä se ole pelkkää sanahelinää, vaan tekoja, jotka tuottavat tuloksia. Olemme kehittäneet energiatehokkaita ratkaisuja niin tuotantoon, lämmönjakeluun kuin suoraan asiakkaidemmekin käyttöön. Samalla tuotantomme päästöt ovat laskeneet jopa 73% viimeisen 5 vuoden aikana, mikä oikeuttaa johtavan aseman maailman vastuullisimpien kaukolämpöyritysten joukossa. Tavoitteiden saavuttamista helpottaa se, että kaukolämpöä voidaan tuottaa verkkoon lukuisilla eri tavoilla. Tällä hetkellä polttoaineenamme on kotimainen bioenergia. Tuotantomme on kuitenkin hyvää vauhtia sähköistymässä. Hyödynnämme myös yhä enemmän eri toimijoiden prosesseissa syntyvää hukkalämpöä sekä lämpövarastoja. Älykkäät teknologiset ja digitaaliset ratkaisut sekä tekoälyn hyödyntäminen auttavat meitä optimoimaan tuotantoa, ja uusi tekniikka on valjastettu myös tukemaan asiakkaitamme energian käytön hallinnassa. Voidaan siis sanoa, että kaukolämpö on aina uuden sukupolven ratkaisu. Ja meillä Loimualla on ilo toimia sen vastuullisena suunnannäyttäjänä.